Au! Au! Ah, au! Claudia. Marty! Melman! Claudia! Marty! Oh! Melman! Claudia! Oh, hey! Hey! Kulek Skuka! Hallo! Marty, Melman, Claudia. Marian, Melman, Martin. Martin, Gelman, Gloria, Martin, Melman, Gloria, Martin, Martin, besties, kamu, friendly. Kompis, stai, joku, yes. Järkätkää mut ulos täältä! Ei kuuleeks mua yleensä kukaan! Järkätkää mut ulos täältä heti välittömästi! Hei! Onks siellä ketään? Melman! Alex? Oot sä sä? Melman, mä autan! Odota, sä liiku! Mä autan sua! Mä otan tästä päästä kiinni. Au, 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 au. Venaa sekunti. Au. Älä mene mihinkään. Aha! Alex, mitä sä hommaa? Mä hoidan sut ulos sieltä. Relaa. Alex? Kirahvi oikee kulmaan. Tästä lähtee. Ei, ei, ihan tuossa. Pysy paikallas. Älä, ei, älä, ei, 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 Gloria! Gloria! Oh, katso, se on Gloria. Oh, mä... Gloria! Gloria! Okei, pojat, leikki loppu. Gloria! Alex! Tässä on hyvä. Oi, just nyt tällä hetkellä on mitään pää, mutta palataan asiaan. Kiitti samoin. Martti! Martti! Alex! Martti! Alex! Martti! Hallo, Martti! Alex! Martti! Voi helppula mukki! Martti! Mä tapaan sut! Paikka! Alex, rauha! Easy! Kattokaa nyt meitä! Me ollaan taas yhdessä, elossa ja ehjinä. Joo, täällä me ollaan. Missäköhän tää täällä on? San Diego. San Diego. Valkeat hiekkarannat, toimivasti muokattu luonnollinen ympäristö, avarat aitaukset. Ihan tosi tää hyvinkin saattaa olla San Diego. Ja kivijäljitelmätkin. Wow! Ihan kuin oikee. San Diego. Voiko surkeampaa olla kuin San Diego? En mä tiedä, mutta tää mesta on ratkin railakas. Juhu, tää vois viihtyä hei!